Moikka moi! Katsotaan tänään toukokuun Boxit Charma. Ja toukokuussa on teemana ollut Flourish. Hyvin sopii toukokuuhun. Ja täältä näkyy sitten tuotteet. Mitä siellä on? Itse sisältö. Tämän näköinen laatikkoa laatikon perään. Ja ensimmäisenä taitaakin olla tuote, minkä valitsin itse, muistaakseni. Eli Murad City Skin Overnight Detox Moisturizer. Eli on ilmeisesti ihan niin kuin yövoide. Auttaa ehkäisemään näkyviä, niin kuin, miten sen sanotaan, näkyviä merkkejä ikääntymisestä ja vahvistaa ihon semmoista niin kuin suojamuuria, kun sinä nukut. Ja auttaa, tai niin kuin sen, miten sen sanotaan, ei nyt ehkäise, mutta silleen auttaa siihen siniseen valoon, mitä tulee elektroniikkalaitteista. Ja tää on 74 dollaria arvoltaan. Tämä on tämän näköinen, hauska. Ilmeisesti tuote tulee sitten tuosta palluraisesta. Jätän tämän tuohon. Sitten löytyy seerumi. Onkohan se tämä? Ei. Yritän tätä ehtiä, mikä on tosiaan seuraavana. Tässä. Beekman 1802 Dewy Eyed Illuminating and Debuffing Eye Serum, 42 dollaria. Sano hyvästi väsyneiden silmille. Pitäisi auttaa tummiin silmän aluisiin ja sitten myös siihen niin kuin pöhöttymiseen. Tämä on kyllä hyvin tiukasti pakattu. Tämä on vielä tämmöisessä pienessä pussukassa. Miten syöpöö? Tämmönen. Tässä on 15 milliä. Tämmönen puuritilo. Sitten lisää ihonhoitoa. Tämä on arvoltaan 65 dollaria. Skin Ink My Daily Dose of Uplift. Tästä löytyy kollageenia ja hyaluronikappoa. Antaa semmoisen niin kuin ikääntymistä vastaan semmoisen lyön iskun niin sanotusti. Tekee ihosta tai antaa nuoremman näköisen ihon, kiinteämmän ja myös semmoisen sileämmän. Täällä on tommosia palleroisia. Tämän näköinen. Sitten Seattle London Shadow Flip. Tämä on sävyssä Ember. Tämä on arvoltaan 20 dollaria. Pakko testata. Jätän tähän itselleni. Ei ole kovinkaan peittävä, mutta kerrostumalla ehkä onnistuu. Ja tää on tämmönen duochrome. Ja ehkä näkyykin, niin tässä näkyy tuommoista sinisyyttä, kultaa ja ruskeaa. Ei ehkä ihan niin. No kyllä se jonkun verran näkyy sitten tuossa iholla.
ja voi käyttää silmäluomille tai sitten semmoisena vaikka rajauksena. Viimeisenä on Sofia plus Maybell Hydrating Hybrid. Arvoltaan $500. Tässä on samassa huulipuna sekä huulivoide. Sävyltään ilmeisesti topless. Tässä on tämmönen muovinen hylsy. Ja sävy on ruskea, tuoksuu ihan jollekin joulusuklaalle. Tällaista nyt vähän enemmän tuosta. Noin. Ja ei nyt ehkä niin ruskea olekaan. Näyttää hylsyssä tosi tosi ruskealta. Mutta tää on vähän tämmönen vaaleampi. Ei yhtään huonompi sävy. Tässä on E-vitamiinia. Ja on täysin peittävä satiini lopputulos. Ja ota tämä mukaan, mihin sinä menetkin. Ja lisää, kun kaipaat pientä niin kuin ekstra kosteutusta ja semmoista niin kuin hillittyä väriä. Ja siinä olikin toukokuun boxi charm. Mitäs tulitte mieltä? Hyvin paljon tuli nyt. Kuvasin nämä kaksi boksia siis peräkkäin. Ja tälleen tuntuu, että aika paljon tuli itse asiassa ihonhoitoa pitkästä aikaa. Joten niitä ehdottomasti innolla kokeilen. Tällä kertaa ei muuta. Moi moi!